Ja Liiku hyvinvointikanavassa tässä moi. Ja tällä kertaa tämmöisissä vähän rauhallisemmissa tunnelmissa. Mietin tässä vähän tämmöisiä perusperiaatteita sitten, että nyt jos on tämmöinen kultainen 80/20 sääntö, eli pitäisi keskittyä siihen olennaiseen. Eli monesti nämä asiat on sitten sillä tavalla, että esimerkiksi yritystoiminnassa niin 80% meillä tulee se tulos sitten tietyiltä asiakkailta, niin pitäisi keskittyä sitten tähän juttuun. Sama tuntuu, että sopii moneen esimerkiksi urheiluhommaan, että nyt jos haluaa tulla vaikka kovaksi maalintekijäksi jalkapallossa, niin keskittyisin nimenomaan siihen, mikä siellä sinulla olisi se vahvuus siinä, että onko sinulla se kauhea potkuvoima sieltä rankkarin rajalta, huitaset sen pallon sinne yläkulmaan, vai onko kenties sitten joku toinen ominaisuus, mitä voit siinä jalkapallossa sitten hyödyntää, niin yrittäisi sitten tälle puolelle keskittyä. Minun mielestä tämä sopisi ihan mainiosti sitten myös näihin työelämän kommervenkkeihin ja jopa sitten jossain elämänvaiheessa sitten voi olla näihin perhejuttuihinkin, jos siellä on niitä lapsukaisia, niin yrittäisi tietyllä aikakaudella taikka sitten mitä vaan seurusteluja taikka muita sitten, niin panostaa siihen ja käänteisesti sanottuna sitten jättäisi niitä ylimääräisiä touhotuksia sitten pois. Esimerkiksi itsellä tuossa reilu puoli vuotta sitten televisioni sanoi, että nyt loppui sen television katselu, että siellä tuli jotakin häiriötä, ihan tarkkaan en olisi katsonut, mikähän siellä oikein kummitteli, niin mulla sattui olemaan tiukempi ajanjakso sitten työrintamalla, niin minäpä ajattelin, että enpä tässä vaiheessa sitten rupea sitä telkkariin kattomiseen sitä aikaa satsaamaan, vaan käytän senkin ajan johonkin vähän hauskempaan rentoutumiseen ja sitä mukaan sitten saapi niitä hommia mukavammin eteenpäin. Eli minun mielestä tämä 80/20 sääntö sopii aika moneen hommaan, että panostaa siihen, mikä on tärkeää ja vastaavasti sitten jättää turhat jutut pois. Ja sanotaan sitten laajemmassa mittakaavassa meillä on monesti semmoisia kuluttavia hommia ja mitkä vähän niin kuin harmittaakin sitten mielipuolta ja hyvin moneen tuommoiseen juttuun pystyy itse vaikuttamaan, niin jättää sitten tahallaan sitten tämmöiset tekijät sitten pois ja keskittyy niihin tärkeisiin asioihin ja kenties niihin positiivisiin hommiin. Herättikö tämmöinen kenties jotakin ajatusta sinulla siinä, ja sinne voi kirjoitella kommenttia, ja joskus on hyvä pysähtyä miettimään, että mikä se just itselle voisi olla, vaikka jos on mahdollista, niin menisi mökille ja laittaisi vaikka takkaan tulet ja miettisi sitten, että mikähän se oikein on niitä tärkeitä juttuja, mihinkä nyt olisi panostamassa, niin kenties sitten pystyy nauttimaan niistä tekemisistä enemmän, eikä tule sitten sitä turhaa mielenharmia, niin semmoinen siinä se idea. Kirjoita kommenttia, mitä ajatuksia herätti vai herättikö mitään, ja ei muuta kuin tsemppistä sinun omissa hommissa, mitä siellä oletkin sitten tekemässä ja kokeilemassa. No niin, heippa!